Hei, olen Daryl Kryptonitilta. Haluaisin kertoa yhdestä parhaimmista palveluistamme, varkaussuoja-ohjelmastamme. Vuonna 1978 perustettu varkaussuoja-ohjelmamme on lisätarjous, johon osallistut rekisteröitymällä. Se toimii näin. Jos polkupyöräsi tai moottoriajoneuvosi varastetaan sen vuoksi, että Kryptonite-lukko on avattu tai rikottu voimalla, Maksamme polkupyöräsi tai moottoriajoneuvosi perushinnan, poislukien lukien verot ja lisävarusteet, listalla määritettyjen maksimimäärien mukaisesti, tai mahdollisen vakuutuksesi omavastuuosan. Muista, että varkaussuojaohjelma on lisätarjous, johon osallistut vain rekisteröitymällä. Varkaussuojaohjelmamme ei ole polkupyörävakuutus. Saat selville varkaussuojaohjelmamme korvauksen pakkauksen etupuolella olevasta tarrasta tai käymällä verkkosivumme tuotesivulla. Tämä tarjous on nyt yhä useampien asiakkaittemme saatavilla julkaistuamme uuden maailmanlaajuisen varkaussuojaohjelmamme. Olemme myös pidentäneet korvausajan pituutta. Voit nyt tilata korvausohjelman jopa viideksi vuodeksi. Sen lisäksi olemme parantaneet asiakkaan saamaa rahallista korvausta. Tarjoamme jopa 4500 euroa polkupyöräasiakkaillemme ja jopa 1750 euroa moottoriajoneuvoasiakkaillemme. Asiakas on oikeutettu korvaukseen vain, jos hän rekisteröityy verkkosivuillamme 30 päivän kuluessa lukon ostamisesta. Rekisteröityminen on helppoa. Käy verkkosivullamme ja napsauta Register for Anti-Theft Protection painiketta kotisivun oikeassa reunassa. Tarvitset seuraavat tiedot rekisteröityäksesi palveluun. Lukon tiedot sekä kopion ostokuitista. Avaimen numeron. Tarvitset myös ajoneuvon tiedoista perushinnan, sarjanumeron kopion eritellystä kauppakirjasta sekä kuvan polkupyörästäsi tai moottoriajoneuvostasi. Jos sinulla on käytetty tai custom ajoneuvo, eikä sinulla ole kopioita myyntikuitista, voit pyytää arviota polkupyöräsi tai moottoriajoneuvosi nykyarvosta paikkakuntasi myyjältä. Tarvitsemme myös yhteystietosi, tiedon siitä, onko ajoneuvosi vakuutettu, hyväksyntäsi käyttöehtoihin. Katso myös video ajoneuvon oikeanlaisesta lukitsemisesta. Keskitason turvatuotteidemme hinta on 9,99 dollaria yhdeltä vuodelta ja 29,99 dollaria viideltä vuodelta. Korkean ja maksimitason turvatuotteidemme hinta ensimmäiseltä vuodelta on ilmainen. Korvattavuuden lisävuodet maksavat 9,99 dollaria kahdelta vuodelta tai 24,99 dollaria viideltä vuodelta. Jos polkupyöräsi tai moottoriajoneuvosi varastetaan, ilmoita varkaudesta 72 tunnin kuluessa poliisille. Jos sinulla on vakuutus, ilmoita varkaudesta vakuutusyhtiöllesi välittömästi. Ilmoita varkaudesta Kryptonitille seitsemän päivän kuluessa. Voit ottaa meihin yhteyttä täyttämällä verkkosivullamme olevan lomakkeen tai soittamalla numeroon 001 781 828 6655. Korvaushakemus tehdään verkkosivuillamme napsauttamalla File a Claim-painiketta varkaussuojaohjelman sivulla. Muista, Varkaussuojaohjelma ei kata lukituskaapeleita. Jos olet ostanut U-lukko kautta kaapeliyhdistelmän. varkaussuojaohjelma ohjelma kattaa U-lukon, mutta kaapeli on toissijainen lukituslaite, eikä sitä saa koskaan käyttää ensisijaisena lukkona. Tämä on mainittu myös U-lukko kautta kaapeliyhdistelmän pakkauksissa. Korvaushakemuksen tekemiseksi tarvitset seuraavat tiedot. Yhteystietosi. Rekisteröinnin vahvistusnumerosi. Jos et ole rekisteröitynyt varkaussuojaohjelmaan, et voi tehdä korvaushakemusta. Kopion virallisesta poliisiraportista. Tarvitsemme myös kuvauksen ajoneuvon lukitsemisesta. Tiedon siitä, miten polkupyöräsi tai moottoriajoneuvosi oli lukittu kiinteään tai paikallaan olevaan rakenteeseen, ja miten lukko on pettänyt. Tarvitsemme kuvan rikotusta lukosta, kuvan alkuperäisestä avaimesta, ja jos sinulla on vakuutus, vakuutusyhtiön antaman todisteen vakuutuksen omavastuuosuudesta. Jos sinulla on muuta kysyttävää varkaussuojaohjelmasta, lue usein kysytyt kysymykset osoitteesta kryptonite.zendesk.com. Voit kysyä lisätietoja paikkakuntasi polkupyörä- tai moottoriajoneuvokauppialta. Voit lähettää kysymyksesi myös verkkosivuillamme osoitteessa kryptonitelog.com.